Minä hetkenä, minä minuuttina, kuukauden vanhana, puolen vuoden vanhana, milloin ihmiset muuttuu sisaruksiksi? Että ne kaksi ihmistä, jotka sattumalta syntyy sattumanvaraisesti sinä geneettisenä klönttinä siihen perheeseen, milloin niistä tulee semmoinen, jolla on jonkun kummallinen semmoinen sisaruusbondage? Niin paljon on semmoisia ihmisiä, aikuisia ihmisiä, monikäisiä ihmisiä, jotka ei ole missään tekemisissä sisaruksiensa kanssa. Että yhtäkkiä niin kuin siitä sisaruudesta on tullut joku semmoinen niin kuin vihan tanneri ja vanhemmista on tullut joku ansaintalogiikka. Että niin kuin ihan oikeasti sisaruuteen täytyy kasvattaa, sisaruuteen täytyy neuvoa sitä uutta ihmistä, että miten ollaan sisar.